Ei, kepitä. Miksi? No siksi. Täällä on se haavilla kyyti. No saa, että piinatkin vai? No. Joo, kääntö heti noin haukatta tuossa perässä. No niin, eli tässä välissä ei ole kyllä ollut mitään paremmin. Sanopas kyllä, että ei nyt joo. Kävin sen laatikolla käyn. Ei nyt joo vaan juttelee kalakin. No, just siellä Hirsaaren päässä, missä kävin kääntymässä, siinä oli pari parvea. Muuten on kyllä pelkkää kaartavaa. Kala kiinni. Hyvä, hyvä. Vittu se on siellä yksi. Oliko joulukala? Nelosen lohnat kyytiin tosta jouluksi tuli kala. Ai mitä oikeesti tuli mittakaava? No vittu pötkä, tossa paukkuu lattialla takana, että aika nopeasti otettiin kyytiin. No, mikä se oli korkea? Paljon se oli syvy? 13 jalkaa. 13 jalkaa ja toi näyttää se nelosen 4 plussalta. Piinat Ei se batteri. ihan 4. Se on vaan Janne Lonen. Selvä. Onneksi olkoon. Thanks. Peanut butter gloves. No, tässä ilmeisesti ja Tahvoset laittanut pystyyn. Joo, ei se ota kato näihin salsaa ollenkaan. Joo, joo. Eikö se ole parasta eroa, että on meininkiä? Et lyönyt huppuun. Panit sä pisteen ylös siihen? Ei, mutta onhan se siinä juovaa. Joo. Ja se oli siitä kepin vierestä taas saatana. Vähän matkaa kepistä tänne. Pieneen täkyy, hei. Iso. Oliko se iso? Isompaa mitä sulta löytyy. Jottiko siitä just kun tuo 29 syömyskuuta, niin siitä kohdalta ilmeisesti sait. Mikä vittu 29? Palataan kohta. Tosta